No niin, hyvää iltaa vaan, ja kello on yli 8 ja tulin tänne ulos paukuttelemaan näitä mun uuden vuoden paukkuja. Mä ajattelin, että jos en mä pysty kuvaamaan, niin sitten ei kuvata, mutta näillä näkymällä mä onnistun ja tässä ei ole paljon ketään tässä. Tässä näin, ja tossa on mun kassi, ja sitten mä ajattelin ensimmäisen kissanpiru vetästä tästä, miten se näyttää, miltä se lähtee. Katso taas. Se oli tommonen ihan, nää on tämmösiä varmaan ihan lussuja paukkuja. Nää mun kissan pierut, että näitä pitää nu asetella tähän sitten. Kissan pierut tähän sitten. Koitetaan tällainen pikkukilu, jos se lähtis kans. Jos mä pystyn kuvaamaan tän sitten. Pikkukilusysteemi, kun sais tän paketin auki. Asetellaan tähän näitä. Siinä on nyt muutama asennettu siihen, ja katsotaan miten lähtee. Sytytetään tosta yksi. Nää on ihan lussuja nää kaikki. Wow. Kyllä noi pikkukinut toimii. Joo, ne toimii kyllä hyvin. Se räjähti aika kovaa, se pikkukinut. Katsotaan sieltä, sitten täältä vielä semmosia rätiseviä palloja tähän vielä. Joo, hyvää uutta vuotta kaikille, ja kyllähän mä lämmikettäkin otin tosta matkaan tässä, ja otin lämmikettä, että ei oo salmiakkikossua, vaan kokista ja jallua. Joo. Mä jatkan tässä paukuttelemista, ja katsotaan ne vielä ne rätisevät tähän videolle vielä, niin se olisi sitten siinä aika hyvin pauku tässä, niin mä jatkan paukuttelemista, kun mä löydän pussukan täältä. Niin. Nyt saadaan karkkipussit auki. Siinä on muutama karkkipaperi. Tässä on muutama karkkipaperi. Katsotaan miten se lähtee, karkkipaperi sitten. Se on vähän hankala yhdellä kädellä, mutta ei se mitään. Kyllä se tästä jotenkuten menee. Kameran kanssa. Ja miten se tästä sitten menee, niin katsotaan. No niin, sinne menee. Joo, semmonen. Eli semmonen karkkipaperi, tai karkkipaperi, se oli, että hyvää uutta vuotta vaan kaikille. Ja mä jatkan tässä paukuttelemista ja katsotaan taas lisää näihin kuumiin näihin tunnelmiin täältä tähän. Eiku tommonen niinku karkki tohon, karkkipaperi tohon, noin.
tuohon tuollainen karkkipaperi pistetään nyt, räytetään sellainen. Noi, se lähti hienosti siitä. Otetaan täältä kassista tällainen noitapilli, jos se lähtisi samalla tästä johonkin taivaisiin. Sieltä tulee joku suihku menee, mutta katsotaan tästä, miltä näyttää. Mihin se lähtee siitä. Oho! Semmossa lähti aika mukavasti. Joo. Joo, tässä jatketaan rakettien paukuttelemista ja tämmöstä. Eli hyvää uutta vuotta vaan kaikille ja tämmöstä. Eli nyt pitkästä aikaa tässä sitten. Täällä sitten paukutellaan. Eli näihin tunnelmiin täältä tähän. Joo, niin nyt vähän jänskättää, että miten tää mun isoin Dunderkingi tästä lähtee, kun pikkusen jänskättää, että miten se siitä lähtee vai lähteekö se siitä ollenkaan, että voi tiedä miten mä sen räjäyttäisin, että ei tuu vahinkoa sen kanssa sitten, mutta kuka sen pitäisi siitä lähtee sitten ilmaan. Katsotaan, mitäs tuolta lähtee. Aika komeita paukkuja lähtee. Hyvää uutta vuotta vaan kaikille. Ne oli aika komeita. Katsotaan tämän kanssa sitten, että jos tän saisi tästä lähteä. Mä en ole varma, mitä tää sanoo tästä, että mihin se mossahtaa. No, katsotaan. Toi oli hieno, suihkus tolla ja sitten lähti. Ai et, se oli hieno. En kerinyt mukaan ihan siihen räytykseen, mutta vedettiin se nyt jo alkuillasta, niin saadaan se pois sitten, ettei ihan liikaa niitä ole sitten. Joo. Eli vielä kerran oikein hyvää uutta vuotta. Niilo 22 toivottaa täältä oikein hyvää uutta vuotta kaikille videoiden katselijoille ja kaikille muillekin.